vaikka tämä nyt menee tuonne nauhalle, en ole käynyt kuitenkaan levittelemään tätä nauhoja, koska mä ajattelin muutamalla sanalla jotenkin omia kokemuksiakin kertoa. Ne on tietysti kamalan kiinnostavia, että 4 viikkoa sitten sairastuin ja sain jotain sellaista tautia, joka ei ole ihan selvillä. Kuitenkin halusin tulla, että ottakaa tämä huomioon, jos tässä nyt on jotain tällaisia vähän puutteita tässä. Että mulla on kuitenkin lääkitys tässä nyt menossa ja melkein soisin, ettei mennä mitään nauhallekaan, mutta näin elämässä käy. Aamulla ei meidän päästä sängystä sitten ylös ollenkaan, mutta että, ja tietysti toinenkin asia tässä nyt on vähän tällainen hankala, että pitää hyväksyä ja tietysti psykologian kannalta tavattoman mielenkiintoinen asia. Perhetilanne. Ja hän on tuollainen oikein semmoinen niin kuin ikävällä tavalla auktoriteettihenkilö, joka aika häikäilemättömästi käyttää valtaa. Ja vetää sitten tuohon sänkyyn oikein puolikkaat kumpaakin varten. Ja tuossa on nyt sitten sellainen tyypillinen tilanne, että näyttää varuskunnan lehdestä jotakin inottavaa ja niin kuin me varmasti kaikki muutkin, niin hän sitten siitä sitten tietysti tulee, niin mutta valitettavasti siihen ei kovin paljon kyllä taidu pystyä, ja ainakaan siinä alkuvaiheessa. Siinä sitten joku ihan häikäilemättösti menee sinne eteen. Ja tässä on mitään sanottua, niin minä sanoin hänelle, että tehän ottanut ryhtiä, että nyt tehdään tuonne taakse. Että mä tosiaan hämmästyin jälkeenpäin. Sitten kun mä sain siitä, että musta voi tapahtua, että rauhallinen mieskin tuolla tavalla. Että se on jäänyt mulle nyt mieleen, kun se on kuitenkin aika harvinainen juttu. Että tämmöistä voi tapahtua.
jotenkin muhii siellä takana. Pehmeyttä kai sitten on naakkaan kuitenkin tarttunut. Jotakin tuollaista. Just tässä vaimo olisi ehkä parempi asiantuntija. Kyllä. Mutta mulla on aika moni jäsen.